Kirjaudu Kindy Days-tilillesi päiväkotisi johtajalta saaduilla päiväkodin tunnuksilla. Merkitse lapsi sisään tai ulos painamalla pitkään lapsen kuvaketta. Viestejä voi lähettää päiväkodin henkilökunnan ja perheiden välillä. Päiväraporttiosiossa voit jakaa tietoa lapsen tai lapsiryhmien oppimishetkistä kuvien, videoiden, tekstin ja pedagogisten tavoitteiden avulla. Voit myös kertoa muun muassa lasten syömisestä ja päiväunista. Uusi julkaisu on tarkoitettu yleisten ilmoitusten tai vaikka valokuvien jakamiseen. Julkaisuni-osiossa voit seurata luomiasi julkaisuja sekä niiden keräämiä reaktioita. Tapahtumat-osiossa voit tarkastella tulevia ja menneitä tapahtumia sekä vahvistettujen osallistujien määrää. Kalenterista näet valitsemasi päivän tapahtumat sekä tiedot poissaoloista ja aterioista. Ateriat-osiossa näet päiväkotisi tulevat ja menneet ruokalistat. Albumissa voit tarkastella päiväkodissa otettuja valokuvia ryhmäkohtaisesti sekä merkitä lapsia kuviin. Kindy Daysissa on sisäänrakennettu kamera, joka tallentaa kuvat suoraan Kindy Days-albumiisi. Kamerassa on myös sumennustoiminto. Tiedostot-osiossa näkyy johtajan työkalun kautta lisätyt tiedostot, kansiot tai sivustot. Päiväkodin tiedoissa on tiedot päiväkodistasi. Voit myös hallita kieliasetuksia.